Eli moikka vielä kaikki. Ja tämän päivän aihe on taukohuone ja mitä jutellaan taukohuoneessa. Ja kiva, kun näinkin paljon porukkaa on päässyt paikalle ja toivottavasti vielä kerkiää muutkin tulemaan, mutta aloitellaan me. Eli nyt täällä näkyy minun näyttö. Ja tänään pääsette myös juttelemaan toistenne kanssa. Ja kysykää aina, jos jotain ette ymmärrä. So, always free, feel free to ask if you don't understand something. And we'll try to explain it together, first in Finnish and then in English. Eli ei tarvitse pelätä, että ei ymmärrä jotakin. Ja tänään, kuten sanoin, eli ollaan kahvitauolla. Tietääkö kaikki, mitä tarkoittaa kahvitauko? Joo, coffee break. Kyllä, coffee break. Hyvä. Kirjoitetaan tänne. Coffee break. Eli Suomessa työpaikoilla kahvitauko on todella yleinen. Eli tänään me harjoitellaan, miten ehdotetaan taukoa, eli mennäänkö tauolle, otetaanko kahvia, eli ehdotetaan suggest. Ja sitten me puhutaan, mistä voit puhua taukohuoneessa työkaverin kanssa. Eli katsotaan aiheita, mistä voidaan jutella. Ja sitten katsotaan, miten keskustelu voi aloittaa tai lopettaa, eli miten kysyä jotakuta tauolle ja miten sanoa, että okei, mun täytyy mennä, moikka. Hyvä, eli aloittaa, lopettaa. Start and end the conversation. Hyvä. No mennäänpä seuraavaan diaan. Eli täällä on, mitä ehdotat, miten ehdotat. Näyttääkö joku näistä oudolta? Tietääkö kaikki, mitä tarkoittaa pitäskö? Pitäskö? Onko se niin kuin tarvitsko? Tai kyllä. Tarvitse. Kyllä. Tämä on puhekielinen sana ja pitäisikö? Ja kyllä, tarvitseeko mennä kahville, pitäisikö mennä kahville? Eli ehdotetaan, should we go? Eli pitäisikö, should. Ja puhekielessä, pitäisikö? Pitäisikö? No sitten täällä on, hei, lähdetään kahville, lähetään kahville. Eli se on myös puhekielinen ilmaisu. Lähetään, niin se on lähdetään, mennään, mennään. Hyvä. Ja pidetäänkö tauko? Pitää jokin, eli take a break. Pidetäänkö tauko? Should we take a break? Eli pitää tauko, take a break. Okei. Okay. Onko pitää tarkoittaa take, tai koska minusta se on ottaa, tai Kyllä. Pitää sana voi tarkoittaa monta asiaa. Esimerkiksi pitää suklaasta. Eli se ei olekaan take, vaan like. Eli pitää voi tarkoittaa monta asiaa. Myös hold, hold a break. But because hold a break sounds a little bit strange in English, it translates it to take, but more pitää is more like hold. Or like. Joo. Eli onko se
tavallisempi sanoa otetaan tai pidetään, jos puhutaan taukosta? Silloin pidetään. Pidetään. Otetaan tauko kuulostaa suomen kielessä vähän hassulta, koska tauko ei ole fyysinen asia. Eli break isn't something in physical form. You cannot take it in Finnish, so we should hold the break. Eli täytyy pitää tauko, koska tauko ei voi ottaa itselleen. No sitten meillä on täällä 9 ihmistä, niin nyt saatte kysyä toisiltanne tai ehdottaa toisille tauko. Eli voisiko Riku ehdottaa taukoa Maxille? Voit käyttää mitä tahansa näistä vaihtoehdoista. En ymmärrä siinä. Onko nyt mun täytyy sanoa yksi lause? Joo, odota hetki. Eli pyysin Rikua. So I asked Riku to ask from Maxi to take a break. So he needs to choose one of these and ask you from you, should we take a break? And then when he asks, you need to answer. Eli, okei. Okay. Joo, kuka? Riku, voisitko kysyä? Okay. Riku. Joo, moi. Mä oon Riku. Nyt saat valita näistä yhden ja kysyä. No, tuuko mukaan kahvitauolle vai kyllä. Pidetäänkö kahvitauolla mukaan? Kyllä, eli Riku kysyy Maxilta, tuutko mukaan kahville? Miten vastaat? Joo, mä tulen. Kiitos kutsusta. Hyvä. Joo, mä tulen. Kiitos. Joo, mä tulen. Kiitos, mä mielellä voi sanoa. Kyllä, hyvä. Kiitos kutsusta. Todella hyvä. No sitten, voitko Max kysyä Somilta, haluaisiko hän lähteä sun kanssa tauolle? Joo, hei Sami, pidetäänkö tauko? Hei, pidetään vaan. Hyvä. Todella hyvä vastaus. No, voi, mennäänkö tauolla tai laitaanko tauolla? Kyllä. Joo, pidetään tauko. Joo, todella hyvä. Pidetään tauko. No, miten me vastataan, jos meillä ei ole aikaa mennä tauolle? Miten vastataan kielteisesti? Homma on käsissä. Voi sanoa anteeksi, mutta olen kiireinen, koska mulla on paljon työtä. Joo, todella hyvä. Anteeksi, mutta olen kiireinen. Mulla on todella paljon töitä. Homma on kankassa myös saa sanoa, onko tuommoisia puhekieltä? Anteeksi? Homma on kankassa tai käsinissä. Voin nyt kysyä sanoa semmoisia kieltä. Kyllä, joo. No tämä on, mikä tämä on, pressi, tuommoisia puhekieli. Puhekielin mulla. Eli minulla. Ja pitäskö on myös puhekielinen ja lähetään on puhekielinen. No miten, tähän voi myös esimerkiksi, voidaanko mennä tauolle myöhemmin? Eli esimerkiksi, jos ei nyt ei ehdi, niin voi kysyä, että mennäänkö myöhemmin? Käykö sulle myöhemmin? Eli yes. Käykö sulle myöhemmin? Yes, se käy myös. Kyllä, eli käydä. Sitten on myös
puhekielinen sana passata tarkoittaa samaa asiaa, eli mulle käy, mulle passaa. Mulle passaa myöhemmin. Eli tarkoittaa samaa asiaa. Monet suomalaiset saattaa käyttää tuota passaa-sanaa. No. Onko passata sama kuin käydä tulee SSA-sektio? Nyt en ole ihan varma. Mun täytyy tarkistaa tää kyllä. Mutta siksi aikaa niin jatketaan seuraavalle dialle. No, täällä on lisää tapoja ehdottaa. Ja täällä on tämmöinen tuletko syömään, niin puhekielinen ilmaus on tuuksä. Tuuksä syömään. Vai tuutsä. Ja sitten on myös tuutsie. Eli sie käytetään kyllä. Eli se tarkoittaa, do you have like packed lunch or are you coming to eat with us like niin kuin outside tai jotain? Kyllä, todella hyvä. Eli do you have packed lunch or will you come eat with us? Joo, todella hyvä. No, kuin. Sitten toinen tapa, second way you can ask someone to go to a lunch with you is oletko syönyt jo? Oletko syönyt jo? Eli syödä, syönyt. Eat already. Kyllä, todella hyvä. Eli have you eaten already? Kyllä, hyvä. Eli syödä, syödä tällä hetkellä ja syönyt, niin eaten, eli ei ole enää nälkä. No, täällä on sitten vielä, miten voidaan vastata. Niin, joo, mä kävin jo syömässä, mulla oli eväät. Eli yes, I already had eaten or went eating. Somewhere, or yes, I had lunch. I already visit. Kyllä. What does mean kävin? Okay. Kävin on käydä. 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 Visit. Eli okay, men visit. Kävin, eli past visit. Tense kävin. All right, okay. Joo, vasta, past, ja pistän now, näin, eli visit, käydä. Esimerkiksi käydä kylässä, visit someone's home, or käydä kaupassa, go to store. No hyvä. No seuraavaksi, next. I will do the same thing as last dia. I will choose someone and you have to ask another student to go to eat with you. Eli tuletko syömään tai mihin mennään syömään tai onko sulla eväät, oletko syönyt jo? Eli choose from these four and let's take Rila and ask someone to go eat with you. For example, ask Joy to come eat with you. And Joy has to answer. Joy. Kuuntelemassa Rani. Joy. Joo, olen täällä. No kuulen. Onko sulla, anteeksi. Onko sulla eväät vei tuskaa syömään?
Anteeksi, en Joo. kuulu. Rila kysyi, onko sulla eväät vai tuuksa syömään? Laittoista sijomaan. Eli do you have packed lunch or will you come to eat with Rila? Eli nyt sä voit vastata, eli now you have Joo, to. mulla on eväät mukana. Anteeksi, että mä pääsen Okei. tuksa mukana. Joo, hyvä. Eli mulla on eväät mukana. Anteeksi, en pääse syömään kanssasi. No, miten Rila vastaat? How do you answer if someone says, I have packed lunch. I'm so sorry, I cannot come with you. Miten vastaat? Mä soin. Ole hyvä. Joo. Ei mitään. Kyllä. Ei se mitään. Ei se. Ei se mitään. And if you want to continue, you can say, mennään joskus toisella kerralla. Eli let's go another time. Kyllä, hyvä. Eli let's go another time. Mennään joskus toisella kerralla. And in spoken language, you can say this a lot shorter. Toisella kerralla. Toiste. Toiste. Eli let's go another time. Mennään joskus toiste. Voi sanoa myös, joo, pitää miettiä, olisi hyvä maada. Kyllä, kyllä, todella hyvä. No, sitten mennään seuraavaan diaan. Let's look at another, next page. No, täällä on, kun mennään kahvitauolle, eli coffee break. Voidaan sanoa, otatko kahvia? Kaadanko sulle? Tiedättekö, mitä tarkoittaa kaadanko? Kaataa. Kun puhutaan kahvista, kahvi kaataa. Pour. Kyllä, pour. Eli pour. Kaadanko? Shall I pour you coffee? Eli kahvia kuppin. Kaadanko sulle? And because in this context we are on a coffee break and someone is already pouring coffee to themselves. So when we ask, should we pour you coffee? We don't have to use here a word kahvi, kaadanko sulle kahvia. We could, but if we want to say it a lot shorter, kaadanko sulle. So the another You already one. know what is the topic. Yeah, they okay. already know what are you pouring. But if you are on a street and you will say kaadanko sulle, someone will watch you really weirdly, like, what are you pouring? So in this context, you don't have to specify that you are pouring the coffee because someone already sees that you are pouring coffee to yourself. Hyvä. No, täällä on sana käytätsä. Käytätsä. Tiedättekö, mitä tuo tarkoittaa? Käytätsä. Will you use? Kyllä. Eli, you want sugar or milk? Kyllä. Eli käytätkö sinä? Käytätsä. Do you use, hyvä, ja Rila sanoi, sokeri vai maito? Sugar or milk? Käytätkö sinä? Käytätsä. So here again, the Finnish dialect will show if you're in south, someone can say käytätsiä. And in north, käytätsä.
And there is variations, but the most common käytät sä, käytät sie. Ja se tarkoittaa, käytätkö sinä. Se kuulostaa hieman oudolta minulle, koska jos englanniksi mä sanoin, do you want, siis kun mä kantaa ja sen se on, haluatko, joo, niin kuin, do you use sugar tai milk, se on outo. Kyllä, ymmärrän, joo. Minunkin mielestä se kuulostaa vähän hassulta, mutta saa myös kysyä, että haluatko sokeria tai maitoa. Se on myös ihan ok. Eli haluatko sokeria tai maitoa? Se on myös oikein. Mutta on hyvä tietää, että voi kysyä myös tällä tavalla. No, mä ostin keksiä. Haluutko? Mitä tämä tarkoittaa? Keksi. Kyllä. Ja mikä on ostin? Ostaa. Ostin. I bought biscuit. Kyllä. Eli I bought biscuits. Do you want some? Haluatko sinä? No, maistuisiko pulla? Maistua. Maistua, maistuisiko pulla? Tarkoittaa samaa kuin haluatko? So here the word even though it means do you want, it originates from the word maistua and taste. Taste. So this word cannot be, or at least I don't know how to translate properly in English, because maistuisiko, like, does it taste like you want to have pulla? It is really weird in English. Ask, try. Did you yeah, try out. Yeah, yeah. Like that. Kyllä, todella hyvä. Really good. Kyllä, try out. Do you want to try out pulla? Mm-hmm. But the best way, what it like, if we translate only the meaning and not the word, it's like, would you like to have? And maistuisiko, you can only use it in something you can taste. So you cannot, maistuisiko istua. So, would you like to sit? You cannot say maistuisiko istua, because you cannot taste the sitting. So maistua, maistuisiko is used only with something you can eat or drink. Maistuisiko kahvi? Would you like to have coffee? Maistuisiko kahvi? Haluatko istua? Kyllä. Ja no, mikä on pulla? Pulla. Kun suomalainen pastry. Kyllä, leivonnainen, hyvä. Leivonnainen. Kyllä. Eli leivonnainen pastry, todella hyvä. Pulla, kyllä. Pulla. Tiedetään, pulla on suomalainen leivonnainen. Olet woman. Anteeksi? Oh, se kuuluu niin kuin baking woman, leivonainen. Ah, kyllä, kyllä. Kyllä. Oletteko maistaneet pullaa? Joo, maistun. Tykkäsitkö pullasta? Joo, joo. Se riippuu, mistä ostaa sen. Joskus kyllä. Se voi olla kuiva.
Kyllä, ja se ei ole silloin hyvää. Ja suomalaisia pullia on todella paljon. On voipulla, sokeripulla, todella paljon erilaisia pullia. Kanelipulla. Mä tykkään kanelipullasta todella paljon. Kaneli, niin kuin kana tai mikä? Kaneli. Kaneli Ah, on okei. mauste. Okei. Cinnamon. Cinnamon, joo. Kyllä, kaneli. Ei ole kameli. Voi mennä sekaisin. Mikä on kameli? Eläin. Camel. Kyllä, camel, eläin. Todella hyvä. Eli en tykkää kamelipullasta, tykkään kanelipullasta. Täytyy olla varovainen, kun sanoo kaneli. Voi tulla hassu tilanne. No, mitä tarkoittaa, kun kysytään, otatko lisää? Want to take more? Kyllä. Hyvä. No, nyt tehdään taas sama juttu, eli now we'll do the same as in previous two pictures. So I will again choose someone, and you have to ask another student would they like to have a coffee, and do they want to or do they use sugar or milk? Hyvä. No, voisiko Martin kysyä Matusalta? Anteeksi, voisiko toista? Kyllä, eli kysy Matusalta, ottaako hän kahvia? Now you have otatko sinä kahvia? Hyvä. Ja onko Matuusa paikalla? Kuuleeko hän? No, voiko Riku vastata? Otatko kahvia? Joo, kyllä. Mä haluan. Kyllä. Hyvä. No, Martin, Riku ottaa kahvia. Eli kysy Rikulta, käyttääkö hän sokeria tai maitoa? Haluatko sinä sokeria tai maitoa? Ja mä olen, ei kiitoksia, mä olen keliakia. Joo. Keliakia, tiedätkö mikä tarkoittaa keliakia? Joo, keliakia, mutta sokeri ja maito, does the milk and sugar affect it? Isn't keliakia related with wheat? Olenko väärässä? Ei tämä allergia maidolla, maito. Ah, joo. Eli, oota, pieni hetki. Kyllä, mä haluaisin ottaa kahvia. Hyvä. No, mä vain tumma kaavia. Ei käy kyllä. Kaura, ei käy maitoa. Kyllä, hyvä. Eli mä juon vain tummaa kahvia. Kävin myös. Ei käy maito tai kauramaito. Kauramaito. Hyvä. Hyvä. No nyt, Martin, voitko kysyä Rikulta, haluaako hän ottaa keksiä tai pullaa? Saat valita. You can choose. Joo. Mitäs keksiä? Haluatko sinä? Hyvä. Mitäs keksiä? Haluatko sinä? Haluaako Riku keksiä? Joo, mä tokaan, mä mielellään keksiä. Kyllä. Joo. Mä tykkään ja otan mielelläni keksiä. Todella hyvä. Yes. Ja sitten lopussa voi kysyä, otatko lisää? At the end of the conversation you can ask, otatko lisää?
Want to take more? Do you want to take more? Hyvä. Kyllä. Nyt. Hei, mä tykkään peruskahvista. Onko oikein? Kyllä voi sanoa, että peruskahvi. Mä tykkään peruskahvista. Kyllä voi sanoa. Yleensä, usually, Finn people, if they want to say I drink only black coffee, or I drink coffee without milk or sugar. Finns say, mä juon kahvin mustana. Mä juon kahvin mustana. Eli I drink my coffee black. So it means I don't add sugar or milk. Peruskahvista on myös hyvä. Mutta suomalaiset yleensä sanoo, mä juon kahvin mustana. Eli so if someone asks you, käytätkö sokeria tai maitoa, you can say, ei. Mä juon joku kahvin. Mikki on auki, en voi kuulua sinulla hyvin. Joo, pieni hetki. Mä en ole ihan varma kenen, niin mä sammutan nyt kaikkien mikit ja aukaiskaa sitten. Kun puhutte, eli näin. So I had to mute all, and if you want to speak, you have to open your microphone again. Hyvä. Eli mä juon kahvin mustana. Ootteko kuullut, että joku sanoo, mä juon kahvin mustana? Have you heard that someone says, I drink my coffee black, kahvin mustana? Joo, joo. Kyllä. No, mitä sanotaan, jos ei tykkää juoda kahvista, kun joku kysyy, otatko kahvia, mutta et juo kahvia? Miten vastaat? En halua, mä en tykkään siitä. Kyllä, en halua, en tykkää kahvista. Tai en tykkää siitä. Todella hyvä. Ja voi sanoa vaikka, mä juon teetä tai mä juon jotain muuta. So, I drink tea or I drink something else. Jotain muuta. Something else. Jotain muuta. Otanpas täältä tuo. No joo. Mennäänpäs sitten seuraavaan. No täällä on, mistä voi puhua, eli aiheita, mistä voi puhua. Aihe. Topic. So here we have a few basic topics that you can talk about on a break. Mistä voi puhua? What you can talk about? No täällä on lapset, perhe. Mitä voit kysyä lapsista ja perheestä? What you can ask from another person about their children or family? Mitä voit kysyä? Miten sinun perhe voi? Kyllä, miten sinun perhe voi? Todella hyvä. Onko muita kysymyksiä, mitä voi kysyä? Miten sun lapset menee kuulu? Kyllä. Mitä sun lapsille kuuluu? Todella hyvä. Voiko kysyä, kuinka monta lasta sulla on? Tai onko sulla lapsia? Voiko tauolla kysyä sellaista? Minusta ei, koska se on eka ihan privaatti asia. Kyllä, eli liian henkilökohtaista. Henkilökohtaista, private manner. Joo. Hyvä. Kyllä, eli henkilökohtainen.
asia. Private manner. Hyvä. Eli jos joku kysyy sinulta. So, private matter. Niin. Oi, anteeksi. Joo, anteeksi. Private matter. Kyllä. Eli jos joku kysyy sinulta jotain ja et halua vastata, koska se on liian henkilökohtainen asia, niin voit sanoa, että anteeksi, en halua vastata. Tai se on henkilökohtainen asia. Hyvä. No, mitä voit kysyä työkaverilta, kun on aiheena viikonloppu tai loma? What can you ask from your coworker when the topic is weekend or loma? Mikä on loma? Holiday. Kyllä. Mitä voi kysyä? Miten sun loma meni? Kyllä. Miten sun loma meni? Todella hyvä. Todella hyvä. Mitä muuta voi kysyä? Mitä sinä teet viikon lopuna? Kyllä. Hyvä. Mitä sinä teet viikon loppuna? Todella hyvä. Yes. Weekend ja laitetaan tänne holiday. Hyvä. Eli no sitten on sää. Mikä on sää? Weather. Kyllä. Ja Suomessa suomalaiset tykkää keskustella todella paljon säästä. Mitä voidaan kysyä, kun aiheena on sää? Mitä kysytään? Onko sinun alueella sata lunta? Kyllä. Onko sinun alueella satanut lunta? Kyllä, todella hyvä. No mitä muuta voi sanoa säästä? What else can we say about weather? It doesn't have to be always a question. So we can say, oh, what a horrible weather. Miten sanotaan? Tänään on paskassa. Oli sata lunta. Tänään on huono sää. You can say paska, but let's censor a little bit and say tänään on huono sää. On satanut lunta, kyllä. Hyvä. Ja no entä jos on hyvä sää? Mitä sitten sanotaan? Aurinko paistaa, se on lämmin ja niin edelleen. Kyllä, on lämmin. Kyllä, voi sanoa, onpa pihalla kiva sää. What a nice, lovely weather outside there is. Hyvä. No, ruoka. Ruoka. Eli nyt muistellaan. In previous page we talk about food, so now we have to remember what can we talk about food with coworkers. Mitä voi puhua ruoasta työkaverin kanssa? Otko onko sulla eve tai tuletko mukaan Suomaan? Kyllä, todella hyvä. Onko sulla eväät vai tuletko mukaan syömään? Yes, hyvä. Hyvä. No, mennäänpä sitten seuraavalle sivulle. Täällä on lisää aiheita. Kirjat ja elokuvat. Mitä tämä tarkoittaa? Kirjat ja elokuvat. Kirja. Books and movies. Kyllä, books and movies.
Mitä voidaan puhua työkaverin kanssa kirjoista ja elokuvista? What can we talk about with our coworker about books and movies? Katsoko Barbie-elokuva? Kyllä. Katsoitko Barbie-elokuvan? Hyvä. Hyvä, todella hyvä, koska ajankohtainen aihe. Ajankohtainen, ajankohtainen aihe. Tiedättekö, mitä tuo tarkoittaa? Niin kuin recent. Kyllä. Kyllä. Current or recent, kyllä. Eli if we talk about movies, it really it is nice to ask about something that has current happened currently or recently. Eli hyvä. No mitä muuta voi kysyä tai sanoa kirjoista tai elokuvista työkaverille? Mikä on sun lempi elokuvalaji? Kyllä, hyvä. Mikä on sun lempi elokuva? Laji on hyvä. Genre, onko tuttu sana? Genre, genre. Joo, tuttu. Kyllä, eli elokuvan laji tai elokuva genre. Hyvä. No, entäs mitä voidaan kysyä kirjoista? Kirjoista. Tietääkö kukaan, mitä voi kysyä? Millaisia kirjaa pidät? Kyllä. Millaisista kirjoista pidät? Todella hyvä. Tykkäät. What kind of books do you like? Hyvä. Mä tukan saatuja. Tykkäät sadoista. Hyvä. Kyllä. Hyvä. No, sitten on yhteiset tutut. Yhteinen tuttu. Mitä tämä tarkoittaa? Yhteinen tietääkö kukaan? Yhteinen. Missä on? Yhteinen. Onko se general tai? Ei ihan, mutta esimerkiksi mutual or shared ja tuttu. Tuttu. Joku, jonka tunnet. Yes. Eli kyllä, eli tuttava, tuttu. Eli mutual friend or mutual acquaintance. Tuttu ei välttämättä ole ystävä, mutta ihminen, jonka tiedät. Suosittelija, oliko? Suosittelija. Suosittelija, jos haet työpaikkaa, niin tarvitset suosittelijaa. Eli suosittelija on enemmän ihminen, joka kertoo sinusta hyvää. Yes, tuttua. Tässä tietoa. Eli suosittelija on vähän niin kuin reference. Someone tells to your new boss that he's great worker. Tuttu is more like for example, a coworker can be tuttu. Eli you know them, but and you are in good relationship, like you can
say hi or talk sometimes with them, but for example, they might not be your friends, so you don't, for example, do stuff with them on your free time, but at work you're in really good relationship, so that can be tuttu. So in this situation, you have mutual or shared acquaintance. So so for example, I'm talking with Riku, and we have we both know Maria. And now what could you ask about Maria from me? Joo, common kans. Okay. Eli for example, you can ask, have you heard anything about Maria? Or do you know how Maria has been? Something like that. How do you ask that in Finnish? Tunnatko häntä? Anteeksi, sanotko uudestaan? Tunnatko häntä? Mutta tunnetko häntä? Do you know her? Kyllä, hyvä. Mitä muuta voi kysyä? Miten hänellä on tiekyky? Miten hänen taito on ollut? Joo. Voi myös kysyä, mitä hänelle kuuluu. Mm-hmm. Tai voi myös kysyä, miten hänellä menee. Miten hänellä menee? Kyllä. Ja no, täällä on myös sitten ajankohtaiset aiheet, eli current topics, recent topics. Miten kysytään, have you heard about this? Have you seen something about this? Oletko kuullut tai... Oletko kuullut, kyllä, oletko kuullut tästä? Ja oletko nähnyt, mitä voi nähdä? Nähnyt. Uutis. Kyllä, uutisia tästä esimerkiksi. Eli hyvä. Ja sitten on uutiset. Uutiset, news. Mitä voi kysyä tai puhua uutisista? Voit kysyä, oletko kuullut uusista maahanmuuttolaista? Kyllä, oletko kuullut uusista maahanmuuttolaista? Hyvä. Sitten voi kysyä myös, katsotko uutisia? Katsoitko eilen uutisia? Hyvä. No, mennään sitten seuraavaan. Katsotaan, mitä täällä on. Eli täällä on vähän tapoja, miten voi vastata. Eli tai kysyä, voinko kysyä, saanko kysyä. Esimerkiksi jos joku näyttää kiireiseltä. If someone looks that they're doing something and they don't have time. Voinko kysyä, saanko kysyä? Eli mitä tämä tarkoittaa? Mistä Can kysyä? I ask? Can I ask? Joo. Voi kysyä, riippuu. Eli it depends. If you want to if you don't understand something or you need help, or if you just want to ask them on a break with you. Voinko kysyä, saanko kysyä? Mm-hmm. Eli you're just because you see they're really into something and the situation might be that they haven't noticed you, so you're saanko kysyä, voinko kysyä, and then you continue. If they say yeah, kyllä, joo, saa kysyä, then you continue with your question. Esimerkiksi joo, saa kysyä.
then you continue with your question, whatever you were asking. But then they can say, ei nyt, mulla on kiire. Voitko kysyä myöhemmin? Mitä tämä tarkoittaa? Can you ask later? I'm busy. Kyllä, kyllä. Eli mulla on kiire, I'm busy. Voitko kysyä myöhemmin? Can you ask later? Joo. No sitten, here we have, again, spoken language, en tiedä. Mm-hmm. I don't know. So these particular answers, they are not answers to a question before. They are separate. These are just few words we see we can use if you need. So I don't know. En tiedä. Esimerkiksi jos sulta kysytään, mitä teet viikonloppuna? Mitä teet viikonloppuna? What will you do on weekend? En tiedä. En tiedä. Tai milloin sinulla on loma? Milloin sinulla on loma? When will you have holiday? En muista. En tiedä. I don't remember. I don't know. No, sitten esimerkiksi pomo. Pomo voi kysyä, ymmärrätkö? Ymmärsitkö? Eli your boss or another coworker or human can ask, do you understand? So they have said something to you, what you have to do, and they ask, ymmärrätkö, ymmärsitkö? Mm-hmm. Niin sitten voi vastata, ymmärrän, en ymmärrä, tai joo, ymmärsin, ei, en ymmärtänyt. Voitko selittää uudestaan? Mitä selittää? Explain. Can you explain again? Kyllä. Hyvä. Tai voitko auttaa mua? Can you help me? Hyvä. Ja sitten joku voi kysyä, että puhutko suomea? Ja joo, puhun. Ei, en puhu. Puhun tosi vähän. Tosi vähän. Mitä tarkoittaa tosi vähän? Very little. Yeah. Very little. Puhutko suomea? Puhun tosi vähän. Huonosti puhun suomea. Hyvä. No, katsotaan. Meillä on vielä yksi dia jäljellä. Katsotaan se ja sitten lopetellaan. Eli lopuksi, ei on täällä vielä lisää. No, täällä on myös, voi kysyä, että mitä kuuluu. Eli, how are you? Minulla on kysymys. Jos joku kysyy, mitä kuuluu, miten vasta, onko se ihan hyvä tai ihan hyvin? En tiedä. Ihan hyvää. Tai kaikki hyvin. Okei, kiitos. Mutta jos joku kysyy, miten menee, niin sitten hyvin. Aha, okei. Kiitos. Joo, eli miten menee, niin hyvin. Kyllä. Ja mihin aikaan tulit töihin? Mitä tämä tarkoittaa? First time I'm to work. Kyllä, tulit. Kyllä, past time. Eli did you come to work? Melkein, almost. What time did you come to work? Kyllä, at what time? Hyvä. At what time did you come to work?
At what time did you come to work? Eli tulit töihin. Tässä on työpaikka. Don't mind my poor drawing Tapaatte skills. Tapaatte eilen, oliko? Anteeksi? Asia tapaatte eilen tai eilen. Mihin aikaan tulit eilen töihin? Joo, sama. Kyllä. Saanko sinua tänään myös sama kuin sinua? Joo. Eli ja sitten mitä tarkoittaa, kun kysytään, mihin aikaan tulit töistä? Nyt meillä on töihin. What time did you come from work? Kyllä, hyvä. Eli töihin, töistä. Eli töistä on, oi. Out of work. Hyvä. Eli hyvin tärkeä. Töihin, töistä, töihin, minne, töistä, mistä. Eli kirjoitetaan tänne. Töihin, minne, töistä, mistä. Näin. Ja 8:00, 7:00, 6:00 ja niin edelleen. Eli olta. So even though at what time did you come from work, you can use the same form. You just need to understand if the person is asking at what time did you come to work or at what time did you go or come from work. So you just have to differentiate that, and the answer can be formulated the same way. 8:00, 10:00, eli LTA, LTA. No, täällä on sitten, mihin aikaan sulla on tauko ja mihin aikaan sulla on ruokatauko? Ruokatauko. Mitä tarkoittaa ruokatauko? Lunch break. Kyllä, lunch break. So the breaks can be either short break or usually the lunch break is little bit longer. A short break can be 10 minutes. And longer break can be 30 minutes. Hyvä. Kannattaa harjoitella numeroita. So if you have trouble with the numbers, try to harjoitella. Eli practice. Yeah, practice numbers. At what time? 11:00. Eli when we go to tens, 12, 13, niin sitten se ei ole toistalta, vaan se on toista, 12. At 12:00. No, katsotaan vielä viimeinen dia ennen kuin lopetellaan. Eli kun tauko loppuu ends loppua. Mikä on ero loppuu ja päätyy? Tarkoittaa sama asia. They mean the same. They can sometimes be used in different contexts, but
usually you can use either one and it means something ends. Tauko päättyy on myös, it is commonly used also. Tauko päättyy, something ends. Eli voit sanoa, mut hei, nyt mun täytyy mennä. Now I have to go. 8 minuuttia. Kyllä. Hei. Rikki on täällä ja mulla on asia. Mä haluan puhua juutalauhan kurssista. Kyllä. Mm-hmm. Ja lopuksi. Ei ole. Joo, voidaan jäädä lopuksi Zoomin. Otan sitten nauhoituksen pois. Joo. Joo. Ja hei, mähän on myöhässä. Mitä tarkoittaa myöhässä? To be late. Kyllä, late. Oh no, I'm late. Eli mun täytyy mennä. I have to go. Kyllä, I have to go. Nyt täytyy lähteä jatkamaan. Lähteä jatkamaan. Mitä tämä tarkoittaa? Lähteä. Leave to continue. Kyllä. I have to go. Again, this is really hard to correctly translate to English, but yes, I have to go continue my work. Eli mun täytyy lähteä jatkamaan. Kiitos seurasta. Kiitos seurasta. For next thanks time. For following. Kyllä seurata on follow, mutta seurasta, kiitos seurasta. Thanks for the company. Seurasta, jaa. Yeah. Joo, seurasta. Eli kiitos, kun olit mun kanssa tauolla. Tämä periswappi on seurustella, onko? Kyllä, joo. Seurustella. Mm-hmm. Eli kiitos. Thank you for having the break with me, with talking with me. Eli kiitos seurasta. Kiitos, kun juttelit. No sitten, mulla on jo kiire, eli mitä se tarkoittaa? Miten tauttelaatte? Kyllä. Eli tarkoittaa vähän samaa, että tai voi olla kohta, on kohta myöhässä. Eli mulla on kiire, mun täytyy mennä. I am in a hurry, kiire, hurry, I have to go, I might be late soon. So you're watching the timer, oh no, mulla on jo kiire. Eli I'm in a hurry. Kyllä. Hyvä. Yes. No, kiitos seurasta. Tämän päivän tunti loppuu tähän. Meillä ei ole enempää dioja. Eli thank you for your company. And today's lesson ends now. Ja ensi viikon sunnuntaina 16:00 on taas free Zoom. Eli next week on Sunday at 4:00 is our next free lesson. Kiitos paljon. Kiitos. Ja, kiitos. Ja nähdään. Moikka. Moikka. And moikka. Ja. Kiitos.